Pamu täällä taas, hei kaikki! Ensin haluan esitellä teille tämän levyn. Kun mä olin kerran tuolla Santiago de Cubassa, niin nämä pojat sitten toivat mulle sinne aamupala pöytään tämmöisen levyn, ja mä ostin sen 8 €. Ja se soi mulla täällä taustamusiikkina. Tämähän kertoo Sekevaarasta. Tänään mulla soi useasti silloin, kun mä piskaan. Pannaan nyt pikkusen hiljaisemmalle. Kun mä haluan esitellä uusimman hankintani, tämä villatakki, joka mulla on tässä päällä. Tämä oikea hinta oli 119 €, mutta se oli puoleen hintaan tarjouksessa. Ja sitten tässä oli pikkuinen tämmöinen vika, tästä vähän vetää. Mä sain 35 €. Täällähän huomaatte varmasti, alla on tämä mekko, jota varten mä sitten loppujen lopuksi 6 kiloa laihdutin. Mutta tiukkaahan tämä vielä tekee, mutta tämä nyt on mun mekko sitten. Ja koska oli näin kylmä kesä tässä, niin täällä on tämä toinen hankinta. Mäpä tässä vaihan. Mulla on tämäkin, oli Kokkolaa aukasti uusi Luhtaan kauppa. Niin tämäkin oli siellä sitten myynnissä. 35 € oli sitten tämäkin. Eikö olekin tyylikästä? Käy erittäin hyvin tämä vaatetus. Minä olen nyt tässä avojaloin, sukat on tuolla, mutta kaikki sointuu. Tämä huivi ja varpaan kynnet, kaikki sitä väliltä. Ja haluan kyllä esitellä teille tämmöisen. Tämän hankin myöskin, tämä on rikka imuri. Erittäin kätevä. Tästä kun vaan käynnistää, niin jos on pienikin roska lattialla, niin sitähän voi sitten imuri. Erittäin kätevä, varsinkin keittiön leivän murut saa lattialta ja pöydältä hyvin. Annetaanpa se nyt olla sitten. Mutta eipä mulla sitten muuta. Hei hei kaikille! Mielelläni kyllä kohta soittaisin teille tuosta